Katsotaas, toi näyttäisi epäilyttävästi kattelevan mua. Toivottavasti se ei tunnista mua. Onhan mulla kuitenkin viikset, niin ei kukaan voi tunnistaa mua. Ja morjesta vaan, se on Slinkon taksimäärätin parissa. Nyt me ollaan takaisin täällä näin Slinkon Craftissa, ja tosiaan, jos joku ihmettelee nyt, että mitä varten mä näytän tällaiselta, niin se johtuu täysin siitä, että te olette tosi pitkään toivonut, että mä pelaisin tätä Slinkon Craftin survivalia täällä näin, mutta mulla on ollut vähän ongelma, että kaikki aina tunnistaa mut, ja tota noin, niin joo, nyt mulla on tällainen kiva valeasu tässä näin, niin kukaan ei tunnista mua, ja sama juttu sitten, mä oon nykyään tota noin chatissa sen niminen kuin Sonni LK, mikä on tosiaan Slinkon noista kirjaimista muunneltu, ja tota, joo, toivotaan, että kukaan ei tunnista mua, ja jos joku tunnistaa mut kuitenkin, niin mulla on mahdollisuus lisätä mun valeasu, tota noin, aurinkolasit ja tällainen kiva punainen hattu, niin sitten ei ainakaan kukaan tunnista, että kuka mä oon. Joten joo, katsotaan mitä tästä tulee, kun me päästään pelaamaan. Eli otetaan nyt noi hatut ja muut pois ainakin tässä vaiheessa, ja katsotaan, jos joku olisi tota noin, niin suostuvainen ottamaan mut mukaan niiden peleihin. Eli moi, mistä täältä löytyy pelaajia? Tolla tavalla, niin katsotaan, jos joku sanoisi, että hei, muu voi TPA, niin sen jälkeen mä teleporttaan siihen ja päästään sitten pelailemaan. Okei, sieltä tuli tuollainen vastaus siellä, tuollainen kuin Big Bow Pig sanoi, että hän voi tuollainen pelata mun kanssa, joten otetaan tosta noin Big Bow Pig ja katsotaan, jos se suostuu tuonne, joku oli teleporttamassa muhun, mutta mä haluan tosiaan teleportata niihin, joten mennään mieluummin tälleen. Ja tota noin, niin katsotaan, jos se akseptaa ton, niin päästään pelaamaan ja katsotaan, mitä tästä oikein tulee. Noniin, mulla ei ole mitään tavaroita. Onks tuolla antaa mulle yhtään mitä, mä tarvisin puuta ainakin. Katsotaan, jos taas sellainen tosi ystävällinen kaveri, ketä tulisi auttamaan mua, jos ei se auta mua, niin sit mun on vähän turha jäädä tänne näin. Mutta, katsotaan, se antoi mulle emeraldi. Mitä mä tällä teen? Ei mitään. Löysin ton äsken. Joo, mut mä en tee sille yhtään mitään. Olisiko sulla lainata mulle puuta? Ollenkaan, please, koska mä oon vähän niinku nyt täällä näin niinku yksin ja tästä ei tule mitään, jos ei mulla puuta. Häh? Hello, kuuletko mua? Tarviin puuta. Niinku, muuten tästä ei tuu yhtään mitään. Katsotaan, onks toi niinku, musta tuntuu, että toi ei nyt taju sitä, että niinku mä oon täällä näin ilman mitään tavaroita, yksin täällä näin silleen, oh no, mulla ei oo mitään. Hei, jee, yeah, kiitos. On täällä kyllä ystävällistä porukkaa tosiaan. Ei tää riitä. Voi ei, oikeesti. Haloo, eiks tää niinku, musta tuntuu, että tää kaveri trollaa vaan nyt ihan kunnolla kuule. Eihän tää nyt homma toimi ollenkaan, jos tota noin, niin saattaa mulla yhden puun. Mä vien sen tota noin, niin ironit sitten. Jos et saa aina mulle yksi puu lisää, koska mä tarviin tota noin, niin jotain tavaraa. Nyt se otti ne, itse ei ottanutkaan. Nyt se otti ne. Okei, anna yksi puu, niin saan jotain tehtyä. Jos se antais mulle yhden puun, niin sen jälkeen mä saisin tehtyä jotain, koska tällä puulla mä en vielä tee yhtään mitään. Oisko sillä jotain, katsotaan. Yes, kiitos. Yes, pystynkö mä näillä tekemään? Kiitos. No niin, nyt me päästään hommiin, eli tehdään tosta meille tollanen, ei näkään riitä vielä. Annatko pari kiveä, niin sit mä saisin hommaa tehtyä. Mennäs täältä hakee. Täältä saadaan kiveä. Kaksi kiveä, mä tarvin yhden vielä. Tarvii tehdä pikki, jotta mä saisin tehtyä hommia. Oisko sulla pikki? Tarvin pikin, kato, se on niinku se juttu. Pitää tehdä pikki. Älä nyt hakkaa sitä, kun mä tarvin sitä! Hei, kaveri, what? Okei, katsotaan minne se menee, koska mä en tästä niinku nyt etene oikein ollenkaan, jos se, tota noin, niin ei anna mulle kiveä ja ei oo edes mitään armorista, tota noin, niin crafting tablea, mistä mä pystyn tekemään mitään ja tota noin, niin joo. Mielenkiintoista. Kivi. Anna kiveä. Mä tarvin kiveä. Hei, siitä. Ei sitten. Ei. Eihän tästä ole nyt yhtään mitään. Kaveri, hei. Sä annoit mulle hieno emeraldi ja muuta sellaista, mutta annatko se yhden kiven? Katsotaan, please. Ja sit mä tarvin se crafting table. Katsotaan nyt, auttaako se mua. Noniin, hei. Sä oot ystävällinen kaveri. Mä tiedän, mutta musta tuntuu, että mä en tiedä mikä siinä on. Kiitos. Yes, mahtavaa. No niin, nyt päästään asiaan. Otetaan tästä näin. Wow, se antoi mulle vaikka kuinka paljon kiveä. Mahtavaa. Musta tuntuu, että se ei vaan kuulu mua ekalla kerralla. Joten, okei. Kaikki hyvin. Tehdään meille tosta noin myös miakka, että me selvitään hiukan hengissä. Jos tapahtuu jotain,
Ja sitten me voidaan alkaa kaivamaan. No niin, okei. Aloitetaan siitä, että kerätään meille muutama tällainen. Vitsi, tää on muuten hakkaaminen on hidasta. Mä en oo tiennyt, että tää on näin hidasta. Nyt mä voin sanoa sille, että kiitos tosi paljon. Nyt me päästään niinku hommiin. Ensimmäinen asia, mitä mä tarvisin, olisi muutama ironi. Ruokaakaan mulla muuten ei oo, joten joo. Meillä voi olla ongelma senkin kanssa. Otetaan nyt tää mukaan, jos me kuitenkin eksytään ja tarvitaan lisää tavaraa. Minnekään se meni? Se meni tänne jonnekin. Tuolla se on. Tuolla hän on, minne sä oot matkalla? Mä tarvisin sun apua. Jes, ironi. Mä tarviin ironi. Mahtavaa, jes. Nyt kun me saadaan ironi, niin nyt me pystytään sitten tekemään asioita. Joten otetaan tuossa noin muutamia niitä. Noin. Ja sit sen jälkeen. Ai niin, seuraavaksi mä tarviin. Hei, kun sen mä pystyn tekemään itse. Sen pystyn tekemään itse, eli ton. Mikä toi on? Uunin pystyn tekemään. Yes, mahtavaa. Otetaan tosta itsellemme uuni ja laitetaan se tähän näin. Ja sitten laitetaan sinne noita tavarat, laitetaan sinne tollasia. Niin, tästä lähtee. Seuraavaksi me tarvittais kyllä ruokaa. Se on sellainen homma, mitä tarvitaan. Katsotaan, jos joku sellaisia omistaa, niin päästäis sitten jatkamaan siitä. Otetaan tosta noin nää kaikki iran, mitä löydetään, niin saadaan ehkä meillä vähän varusteita myös. Sen jälkeen, mä tarvin lisää puuta! Voi vitsit, okei. Musta tuntuu, että kaveri nyt ei meitä kauheasta autoja, mä en edes tiedä minne se nyt seikkailee tällä hetkellä. Mä haluaisin vähän niinku päästä sen mukana menemään, mutta sit taas se menee niin lujaa tuolla noin, että mä en oikein pysy sen perässä ja mulla on tuolla noin kaikki mun ironit tällä hetkellä uunissa, että mä en haluaisi kauhean kauas mennä. Minne sä katosit? What? Hetkonen, se vaan oikeesti karkas. Nyt sitä ei näe missään. Siis ihan oikeesti, mä kadotin sen nyt ihan täysin. Mulle ei mitään. Ai. Onks täällä jossain vettä? Missä on vettä? Ai. Hei. Nyt ammattilainen hoitaa homma hienosti. Mulle ei muuten ole vieläkään sitä ruokaa. Laitetaan nyt, jos jollain on tarjota majapaikkaa. Niin, voinko teleporttaa? Mä tarvin ruokaa. Sä tulit just sit tänne näin, jos näin, heti kun mä olin jo ditchaamassa ton kaveri, mä olin silleen, mä lähden pois, koska toi ei niinku liiku oikein mihinkään, nyt se vetää tuolla noin omaa settiin, ja mä tarvin ruokaa. Katsotaan, suostuuks toi, jos mä laitan TPA, toi search-tyyppi, niin suostuuks se niin, että mä teleporttaan siihen, katsotaan, akseptaakseton, jos ei se akseptaa, niin se on ihan ok, mutta mä haluaisin jostain päästä niin kuin maan pinnalle, tarvin ruokaa, antaaks toi mulle ruokaa, koska sellaista mä tarvisin, mulla on niin nälkä, toi on kyllä hyvä tyyppi, okei, kiitos siitä, yes, mahtavaa, kiitos. Ja puu on taas loppu. Pitäis mennä maan pinnalle, jotta sais juttui, koska tämän kanssa me ei nyt kauheasti mitään pystytä hankkimaan. Katsotaan, tehäs meille nytten tosta noin ainakin yhdet armorit. Tosta noin. Kysytään siitä, että ollaanko mennä, mennäänkö maan pinnalle. Joo, mä seuraan sitä. Yes. Okei. Oota ihan sekunti, mä otan tästä nopeasti tän, niin sen jälkeen mä voin tulla sun mukaan tosta noin toi. Ja sen jälkeen lähdetään ton matkaan. Okei, mä seuraan. Noniin. Sinne niin, pikkuhiljaa. Katsotaan, mistä löytyy maapinta. Musta tuntuu, että nyt me ollaan just siinä menossa, minne pitää. Hetkonen, okei, me mennään syvemmälle. Ootko nyt varma, että on oikea reitti? Ei se on varma, voi ei. Hei, etkö sä tiedä, missä me ollaan? What? Ihan oikeesti. Nyt, keskitys nytte. Me löydetään kyllä vielä kotiin. Toivottavasti. Eikä se oikeastaan eksynyt, koska se olisi oikeastaan aika hauska silleen niinku, että no joo, me ollaan lähes takaisinpäin sit on silleen, no en mä oikeastaan tiedä kyllä minne mä oon menossa, joten pikkunen tällainen juttu tässä kävi. Mulla ei oo hajuakaan mistä tulin, voi ei, ehkä seuraa mua, katos, mä näytän sulle mistä tulit ehkä täältä, katsos, tänne näin, katsotaan seuraaks mua, mä en tiedä seuraaks mua, seuraa, hyvä, okei, täältä näin, tälleen, näin, noin, täältä näin. Oisko että se tuli täältä näin, koska täällä on kaksi tällaista juttua. Tässä on yksi ainakin. Oisko täältä? Kysymysmerkki. Katsotaan mitä mieltä se on. Sanoiko se joo vai ei? Joo, yes, mahtavaa. Vitsit, mä oon kyllä hyvä. Okei, sä voit mennä ekaan, koska mä en tiedä minne mennään. Okei, uus. Se sanoi, että eikäs. Okei, entä tänne? Täällä. Entä tänne? Täällä on tällainen luolasto. Ehkä se ei oo tääkään. Oisko? Vai täällä olisi tällainen paikka, missä olisi kans aika suoria luolia. No olisiko se täällä millään?
Täällä olisi nimittäin aika monta juttu. Ei, okei, okay, ei täälläkään. Ei, okei. Okay. Voi vitsit! Tää kaveri on ihan hukassa. Okei, okay. Ei voi mitään, hei, ei voi mitään. Välillä käy tälle. Tässäkin jossain oli joku paikka. What? Entä tässä? Ei, kun niissä sanoikin, että ei oo tääkään. Täällä on joku paikka, mistä pääsee, mut musta tuntuu, että se ei oo tääkään, koska se kävi itse kattoo täällä. Ei. Voi vitsit. Voi, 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 voi. Big Bow Pig on hukassa. Toi taitaa tietää, eli mennään seuraamaan sitä. Katsotaan nytten. What? Siitäkö? Hetkone. Se sanoi äsken, että aina tietää, ja sit se lähtikin vetää edestakas rullaa. Nyt, oi, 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 vitsi mä sain aikani! Älä please, tuu ainakaan mua räjäyttää. Mulle ei nimittäin ole yhtään mitään, niinku, mitä. Mulle ei tulla tota ryppyilemään tolleen. Okei, okay, mielenkiintoista. Oot sä tullut sieltä vai? Nyt tää kaveri on kyllä ihan hukas, hei. Tarvitsä apua tässä sun seikkailussa tai silleen, koska musta tuntuu, että sä et nyt ihan tiedä, missä sä oot. Musta tuntuu, että mäkään kyllä tiedä, missä mä oon, joten joo. Ihan yhtä pulassa ollaan molemmat. Mä teen home ja sit sä voit TPA. Joo, juu, hyvä. Kuulostaa hyvältä. Okei, okay, eli toi tekee tosiaan teleporttaa pois ja sen jälkeen, tai sit se tekee kotikomennon, jolla se pääsee kotiin. Ja sen jälkeen mä pystyn teleporttaa siihen, joka on hyvä juttu. Okei, okay, mä heitän siihen TPA, TPA, ja mikäköhän se nimi oli, Big Bow, Povi, Big Bow, en mä tiedä mikä se on, noi, okei, okay, nice, okei, okay. Hienoa huutomerkki. Nyt me ollaan sen kotona, wow, hei, tämähän on tota noin, niin jo melkein niinku kylä. Nytten sit seuraava juttu olisi se, että mä tarvin puuta, mistä saa hakkaa puuta, kysymysmerkki. Mä voisin ainakin hakkaa tosta noin, ai niin, ei mulla vieläkään kirvestäkään. Joo, tota noin, hyvin menee, hyvin menee. Laitas tosta noin tollaset, niin mä saan tosta noin puuta itselle, niin mä luulen, että tästä saa hakata. Tosta noin tuolla päin on. Okei, okay, mennään sinne siis. Okei, okay, nyt täällä alkoi sit sataakin just sopivasti. Kaikki jutut tapahtuu just sopivasti, että tota noin, joo, kiitos. Mennään sinne, kiitos. Ja katsotaan, mitä me saadaan aikaiseksi tästä näin. Tästä lähtee meidän niinku seikkailu kohti tuntematonta. Ensimmäinen asia, mitä me voitais tehdä, on toki tehdä itsellemme vähän paremmat tavarat. Eli otetaan tosta noin, tehdään itsellemme tollanen Iron kirves. Musta tuntuu, että Iron kirves on vähän waste of tota noin, resurssit, mutta ei se haittaa. Ja sitten Iron pikki, niin nyt meillä on vähän paremmat tavarat ja otetaan tosta noin toi mukaan. Ja kohta katsotaan sitten, että mitä me tehdään ton Big Bowin kanssa. Joku sanoo huhuu, mitä huhuu, sanotaan sille kohta huhuu takaisin, oottakaa hetki. Sanotaan sille huhuu. Huhuu, hymynaama, huhuu. Mä en tiedä kenen se sanoo, tänne pääsee, totta kai, koska mulla ei oo kavereita. Ja sitten jos mä saan niitä, niin sit se on hyvä juttu, teleporttaa minuun, niin pääset tänne näin. Katsotaan osaakse tota noin, niin teleporttaa. En mä tiedä, että se sitä kysy, mutta katsotaan. Mä en tiedä, mitä tää tekee. Mitä teet? Kysymysmerkki. Katsotaan, jos se vastaisi ja kertois mulle, että mikä siitä on tulossa. Me voitais tehdä nyt ainakin muutamia tällaisia plänkkejä lisää, jotta me saadaan tehty kaikkea kivaa. Ja tuolta noin otetaan toi. Noin. Niin me saadaan yksi kaveri lisää. Moi. Tervetuloa meidän matalaan majaamme. Meillä ei ole paljon mitään vielä, mutta tosta saat ainakin muutaman tollasen, niin niillä pärjäät alkuun. Sama juttu, jos sä tarvit hiukan ruokaa, niin mulle ei sitä ole, joten ota tosta noin vielä ruokaa. Jes, mahtavaa. Niin nyt sitten tykkäät olla meidän kylässä. Tästä tuli näköjään nyt meidän kylä, sori, ikinä kenelle mä varasin sitä kylää, mutta joo, tästä se lähtee liikkeelle. Vastasko toi, että mitä se tekee? Jotain pieniä mökkiä, okei, okay, cool. Tarviko se apua, en tiedä. Katsotaas, toi näyttäis epäilyttävästi kattelevan mua. Toivottavasti se ei tunnista mua. Onhan mulla kuitenkin viikset, niin ei kukaan voi tunnistaa mua. Toivottavasti. Wow, se sano. Kiitos. Mä just kanssa tulin tänne. Että en itekään ollut täällä pitkään. Minne tänne voi rakentaa mökin, se on se tota noin, niin suurin kysymys. Ja katsotaan, osaako toi vastata mulle vai onko se vaan silleen, no jonnekin. Toi ainakin on menossa tonne päin. Okei, okay, ehkä mekin vaan rakennetaan johonkin tohon mökki ja sit katsotaan. Katsotaan mitä keksitään, käydä sit saas tuolta noin aluksi hakkaamassa toi yksi zombi, koska mä haluan haastaa Riitaa nyt tota noin mobien kanssa, kun mulla on vihdoin täällä näin kaikkea mahdollista hienoa. Mä yritän mennä karkuun sitä hetken matkaa, kun mä haluan päästä tota noin lähemmäs noita, jos tulee kuitenkin ongelma. Pitää saada puputyttö 1-2-3 lupa. No hitsit, missäs on meidän puputyttö? No missäs se on?
kysymysmerkki. Nyt tarvittaisi puputyttö tänne ja äkkiä, koska mä tarvitsin silt luvan. Okei, eli eikö me voida rakentaa tänne? Koska jos ei tota noin, niin voi rakentaa, niin sit se on vähän mielenkiintoista, että mitäs me sit tehdään tänne näin. Katsotaan mitä se vastaa. Jos se vastaa, että ette voi rakentaa, niin sit mä en tiedä yhtään mitä me tullaan tekemään, mutta laitetaan tonne noin nyt tollasia kuitenkin, jotta me saadaan kohta sellaisia. Kyllä voitte, otan teidät vastuulleen. Hienoa. Okei, no niin. Eli me ollaan nyt ton vastuulla. Mihin me rakennetaan koti ja millainen koti? Okei, mietitään tätä hommaa nyt sitten. Mä voisin rakentaa, onks idea minne haluat, että rakennan, että mä rakennan minnekään ihan niinku tyhmää paikkaa, koska sit jos mä rakennan johonkin vähän tyhmää paikkaa, niin sit on vähän huono. Hetkone, eikö toi just äsken ollut täällä? What? Se pyysi mulle nyt lupaa, joku kuoli. Ai kuoliks? Ei toi ollutkaan. Mut se pyytää mut akkeptaa uudestaan, akkeptataan toi, noin. Okei, mikä sulle tuli, mihin sä katosit? Ei mitään haju. Joku kuoli, kysymysmerkki. Joo, toi tulirakki kuoli äsken varmaan nähtävästi. Mut niin, sä et vastannut, että minne mä saan rakentaa ja hieno mökki. Ja silleen, niin minne saa rakentaa? Jep, just sitä mäkin tässä näin yritän kysellä koko ajan. Katsotaan, jos toi jossain vaiheessa sais vastattua meille, niin sit olisi hyvä. Otetaan täältä meidän viimeiset nää vielä. Älkää viekä mun tavaroitaa. Joo, nyt tänne tuli jotenkin valoisampaa, mut silti on niinku sateista. Mä en oo varmaan, onks täällä niinku silleen, että niinku Minecraftissa sateellakin voi olla erikseen päivä tai yö. Mut tässä ainakin tällä hetkellä on sellainen tilanne. Toimin ainakin tonne, okei. Mielenkiintoinen. Katsotaas nytten Big Bow Pig. Kerro mulle, minne saan rakentaa ja mitä saan tehdä. Tehdään niin, että asut tuossa mökissä sijasti, kunnes saadaan lupa. Okei. Eli en saa rakentaa mihinkään. Katsotaan, jos mä kysyn siitä. Eli jos mä rakennan hienon talon, niin voiks mä tehdä tähän näin johonkin sen? Tähän näin. Voinko tehdä tähän näin? Katsotaan, mitä se sanoo. Mä voin tehdä vaikka vuoren sisään. Okei. No ei se, ei onnistu. Okei. Mut kun haluun rakentaa, niin ei tässä tuu mitään, jos mä saan rakentaa. Katsotaan mitä toi sanoo. Sanooko se mulle jotain, että no, voit se nyt vaikka tohon rakentaa, jos sä haluut, mutta no, katsotaan, mihin se olisi hyvä rakentaa. Hei, kaveri, hei! Mä haluun rakentaa ja sä et anna mun rakentaa. Ai, tää on suojellut nää, cool, hyvä! Niin, mihin mä saan rakentaa? En mä haluu tällaista pientä paikkaa. Pientä surullista mökkiä täällä näin vaan, kun mä haluan itse rakentaa. Mä kysyn tuolta tulipatilta. Mikä se nimi on? Tuli? Mä voin mennä tuonne lähemmäs kattoo. Tulirakki. Okei. Okay. Tulirakki.